Tänään esitellään meidän uusia toimitiloja. Täällähän on vähän vanhempi esittelyvideo ja julki YouTuben puolella, mutta näistä uusista myymälätiloista, uudesta asentamotilasta ei ole kuvattu mitään esittelyä tänne YouTuben puolelle. TikTokista ja muualta on päässyt kyllä näkemään vähän kaiken muista. Käydään vähän kanssa verkkokauppaa läpi, mutta lähdetään kuvattaa myymälää nyt tuolta ulko-ovelta. Eli täältä käytännössä kun tullaan nyt myymälään sisälle, niin avautuu tämmöinen näkyy. Tässä meillä on autohoitotuotteet heti oikealla, aika hyvä kasa. Me tullaan varmaan vaihtaa noiden paikkaa, koska meillä on kuitenkin autohifi myymälä ja asentamo, niin meillä on varattu paras hyllypaikka autohoitotuotteita, se ei nyt oikein enää omiin arvoihin sovi. Tuosta löytyy sitten pikkulavaa, siinä on yleensä tarjoustuotteita lyötynä siihen päälle ja jotain esittelykampetta ehkä. Nyt tuli esimerkiksi tohon noin vähän järeempää passoa käytettynä. Siinä on Groundzeron nukepassoja. Siinä niin kuin lähtisi 400 € kappale. Jonkun verran käytettyjä. Mutta pikainen vilkaisu tuohon autohoitohyllyyn. Ehkä on siis Autoduden tuotteita. Ja meidän tähän saa myös lisävalaa sitten muun muassa pureluksia, optipiimiä ja tämmöistä. Lisäillään niitä hyllyvalikoimaa ehkä vähän myöhemmin. Mutta aika hyvä kattaus kaikkea autohoitotuotetta. Paljon paremmin kuin mitä useimmassa kaupassa, mitkä myy noita. Ja kyllähän mekin ollaan kauppa, mutta no, ymmärsitte ehkä. Sitten tuossa löytyy kivaa pöytää ja jakkaraa, missä voi istuskella sitten täällä kaverien kanssa vaikka odotella. Ja että päästään palvelemaan, kun täällä on aina hirveä tunne. Ei vaan. Mutta sitten löytyy sitten meidän Zevoxi-hylly. Zevoxi on siis meidän oma maahantuontimerkki. Sieltä löytyy tosi paljon erilaisia prossuja, eri hintaluokkia. Tosi laadukkaita semmosia. Ja vahvistimia, kaiuttimia, RCA-kaapeleita vähän parempia. Ja tää valikoima lisääntyy vähän koko ajan. Näistä löytyy kaikki tiedot meidän nettisivuilta. Ja näitä me pääasiassa sittenkin asennellaan, koska ollaan todettu tuotteet niin toimiviksi. Jos haluaa vaikka päästä kuulee Zevoxin erillissarjaa, prossua, vahvistimia, passoja, niin meillähän rakentuu tässä pikkuhiljaa autoja. Jos olet tämän videon nyt nähnyt, niin luultavasti olet nähnyt myös Arteonin rakennusvideo. Jos et ole, niin katsoo, niin siihen on asennettu esimerkiksi toi Zevoxin laajurisarja. Eli tämä on siis laajakaista. Se on itse asiassa vanha malli, mutta tullaan toi vaihtaa sinne jossain kohtaa. Niin esimerkkinä sitten pääsee kuulee siinä. Ja sitten sinne on asennettu toi Veruso on siis Zevoxin edullisemman pään DSP-merkki, vahvistinmerkki. Niin sinne on asennettu sekin sitten vielä lisäksi. Sinne tullaan pistämään näillä näkymin vielä passolle varmaan toi 4-kanavainen pääte. Eli sillattuna ajettaisiin passoa ja sitten saadaan midillekin pari kanavaa lisää. Niin ei tarvii sitten ihan sikaa säkissäkään nostaa näiden kanssa, vaan on mahdollisuus päästä myös kuulemaan, minkälaisia tuotteita ne oikein on. Sitten tuosta löytyy Plug and Play johtosarjoja. Näitä kanssa koetaan vähän lisäillä koko aika, mutta yleisimpiin meiltä löytyy nyt hyllystä. Ja helpottaa asennuksia ihan sikana, etenkin niin kuin näitä mitä me itse asennellaan. Viimeisimpänä ollaan saatu tähän nyt vähän sovitteita laitettua hyllyyn. Sitä sovitehyllyä pitäisi saada vähän lisää, koska no, niitä sovitteita on ihan pirusti ja ne vie ihan pirusti tilaa. GS-audio-hylly näyttää tällä hetkellä tässä aika köyhältä, mutta sitten on mennyt jotain tuotetta ja ei ole niitä kerätty vielä paljon ottaa hyllyyn. Mutta lisäillään valikoimaa koko aika ja Black Weekiksi on tulos jonkunmoisia hyviä tarjoustuotteita. GS-audiota löytyy aika laaja kattaus kaikenmoista tavaraa, muun muassa noita viranjakoblokkeja ja tommosia. Ja GS:stä puheen ollen, niin tuossa on kanssa yksi GS:n elementeillä rakennettu kärry. Ja sitä nyt on huudatettu täällä meidän demopäivillä. Ja tää olisi myynnissäkin itse asiassa. Tää huutokaupataan nyt Black Fridayna. Ja lähtöhinta on 2 tonnia. Laitteiston arvo pelkästään on 3,5 tonnia. Siinä ei ole mitään muuta kuin itsessään laitteet laskettu hintaan mukaan. Mutta tullaan rakentamaan isompi kärry, siksi myydään toi. Sitten takaa löytyy aika laaja kattaus erilaisia äänieristeitä, vaimennusmattoja. Ja näistä meiltä löytyy kyllä aina, mitä nyt pitäisi heittää, että hyllyt pitäisi olla 4-5 auto täysäänieristämiseen tuotteet. Niin silloin on hyvä valikoima. Mutta siis Comfort Matchia käytännössä. Meiltä saa ostaa myös STP:tä, CTK:ta, mutta mä en itse näe mitään syytä ostaa niitä, koska Comfortilla on vaan niin pirun hyvä valikoima. Ja siellä tulee koko aika uusia tuotteita. Voidaan näyttää tässä nyt esimerkiksi vaikka, me ollaan näitä tuotteita esitelty sitten muuten enemmän noilla vaimennusvideoilla. Esimerkiksi käykää katsoa se Arteonin video, siinä on käyty muutama materiaalia läpi. Mutta viimeisimpänä tuli näitä all-in-one-mattoja. Elikkä tässä on käytännössä vaimennusmatto ja äänieristematto samassa. Ja tässä löytyy tää Zenitti kaikista paksuja. Tää vastaa kompoltaan käytännössä Vespaa, elikkä
mitähän tää nyt on? Tää on semmoista vähän keskikastin vaimennusmattoa, parempi, ohuempi vaimennusmatto. Ja sitten sitä, että siinä olisi toi titaani, kaikista raskain matto. Niin ne on leivottu yhteen tämmöiseen mattoon. Saadaan hästettyä painoja ja työvaiheita ton mutteella. Ja me eristelläänkin tuolla tällä hetkellä mun autoa, Volkkarin Uppia. Se tehdään tällä Galaxilla, mikä on niinku, toisiksi paras näistä uusista matoista. Ei haluttu tehdä kaikista parhaimmalla syystä, että pääsee kokeilemaan näitä, ensin sanoa huonompia, tavallaan on huonompia, mutta siis edullisempia vaihtoehtojakin. Kun Arteoni on tehty kaikista parhaimmilla materiaaleilla, niin tuossa nyt vähän säästetään. Päästään vähän sinne niinku, tästä nyt edullisempiakin materiaaleja, voidaan sitten myydä niitäkin hyvin mieli. Mutta käytännössä tommosia uusia tuotteita on tullut sieltä ja niitä tulee koko ajan. Ja pyritään itse testailemaan kanssa niitä. Jotta me ei myytäisi pelkästään uusia tuotteita, vaan keksitään ratkaisuja ongelmiin, niin meillä on myös käytettyjen tuotteiden myynti. Eli sanotaan nyt, että saatetaan ottaa vaihdossa uuteen tuotteeseen käytettyjä laitteita ja otetaan semmosia fiksuja laitteita, mitkä ensinnäkin toimii. Me testataan itse kaikki laitteet. Ja tällä hetkellä tässä on muutama monopäätettä tai nelikanavaista passoa. Tommosta. Yleensä nämä liikkuu aika äkkiä nämä käytetyt tuotteet meillä, etenkin vahvistimet. Ja me lisällään kaikki käytetyt tuotteet meidän nettisivuille. Käydään nettisivuikin lopussa vähän läpi. Sieltä löytyy semmoinen tuotekategoria kuin vaihtotuotteet, niin käy sieltä katsoa, että mitä käytettyjä tuotteita meillä oikein hyllyssä on. Meiltä löytyy tosta pientä odotuspöytää, nojatuolia tommosta. Ja jotta meidän asiakkailla on kiva odotella täällä, niin meillähän tulee tänne GTI-magasiineen luettavaksi sitten. Siellä on näkynyt paljon tuttujakin. Mutta ei tule tylsää odotellessa. Siitä löytyy meidän oma demoauto, jota lähdetään nyt talven aikana rakentaa. Sitä on nyt vähän purettu. Nyt se pitäisi enää kiikuttaa kaverille vähän vahvistustoimenpiteisiin. Sitä ollaan vähän näytetty jollakin videolla aikaisemmin. Mutta no, tuutte näkee sen sitten ehkä seuraavan kerran, kun se on valmiina tai ainakin sitä on vähän rakenneltu. Mutta siihen tulee uppoa meidän kaikki rahat tulevaisuudessa. Sitten hyllytuotteiden pariin muiden tuotteita, niin Massive Audio on saanut meillähän kokonaisen hylly. Sen verran hyvä merkki ja löytyy hyvää tavaraa. Ja hippo-vahvistimet on aika lopussa tällä hetkellä, mutta niitä saadaan lisää ilmeisesti Black Weekiksi. Pitäisi saada. Päädystä löytyy aina vähän joku, pyritään pitää siinä joku uusin tuoteesittelyssä. Nyt siinä on noita Massiven uusia SPL-koaksiaaleja, P8-teitä, meidän ristimä Pentti ja sitten on P65Z, P8Z. Ollaan päästy niitä kuulee, nyt päästy ihan kunnolla, mutta ihan hyvän olosia ne oli kuitenkin. Sitten meiltä löytyy niinku kaiutinhylly tästä. Pyritään pitää hyllyssä semmoista valikoimaa, että meillä löytyy joka koon kaiutinta. Sieltä löytyy joku 525, vaikka joku 4x6, että ja vähän eri hintaluokissa. Semmoista järkevää hyllyvalikoimaa pyritään pitää. Ei nämä tuotteet kuitenkaan ole ihan ilmaisia. Ja tuossa sitten löytyy jotain vahvistinta, soitinta. Soittimia koitetaan pitää hyllyssä aina jotain, vähän joka eri hintaluokan soitinta. Nyt siitä puuttuu esimerkiksi DA77 ja muutenkin vähän tyhjä hylly. Vähän huono esitellä hyllyjä, kun ne on kohtuu tyhjiä. Odotellaan Black Weekia, että mekin saadaan hyvää hintaa tavaraa sitten hyllyyn. Sitten oikeastaan tarvikehyllyn pari. Me ollaan kanssa asentamo, niin meillähän nyt on aina kaikki ihan tarvittava asennustarvike. Sitten löytyy sulakkeita, liittimiä, kanssa kaikkea sulakerasiaa, jakoblokkia, RCA-kaapelia ja kaikenmoista. Sinänsä kaikki tarvittava pitäisi kyllä löytyä meillä hyllystä. Jos ei löydy, niin saa ehdottaa, mitä pitäisi ottaa valikoimaan. Ihan varmasti kuunnellaan siinä suhteessa. Ja jos meillä ei ole jotakin, niin aika varmasti saadaan semmoista tilattua. Ja tämmönen myymälävalikoima meillä on asentamon puolella jotain pikkukilkettä vielä hyllyssä, on tuo varaston puolella jotain kilkettä. Mutta semmoinen perushyvä valikoima. Koitetaan pitää hyllyssä semmosia tuotteita, millekään on tarve vaikka jollakin hakea keskellä yötä. Jos me ollaan lähistöllä, voidaan tulla myymään sulle semmonen. Mutta sitten verkkokauppavalikoima, joka on tuplaten laajempi, koska saadaan maahan tuoda tavarat aika äkkiä tänne päivässä aika lailla. Niin tästä löytyy nettisivut. Nämä on vähän päivittynyt sitten kun saatiin verkkokauppa. Täältä löytyy yhä ihan perusasennuspuoli. Elikkä tässä on etusivu, sitten mennään asennuspuolelle. Nähdään täältä vähän asennushinnastoa ja tämmöistä. Kannattaa sieltä käydä vähän katsoa, jos kiinnostaa suuntaan antavat hinnat. Ja sitten tuosta päästään verkkokauppapuolelle. Ja tuosta sitten aukeaa verkkokauppa. Siinä on esittelyssä niin muutamia tuotteita, mitä on esimerkiksi videolla mainittu.
on tommosia. Tosi näköjään eniten myydyt tuotteet, mutta täältä sitten kun katsot verkkokaupasta tuotteita, niin ja mietit, onkohan meillä jotain tuotetta, niin tosta löytyy sitten heti tommonen täppä, että heti myymälässä, niin siitä tietää, että sitä tuotetta meillä on hyllyssä aina. Ihan kaikissa ei ole keretty vielä sitä täppää tonne lyödä varastosaldoille, mutta sitäkin tehdään pikkuhiljaa. Jos olet tulossa hakemaan jotain tavaraa ja haluat varmistaa, niin totta sitä viestiä vaikka WhatsAppissa tai soita. Niin teille turhaa tänne. Ne käytetyt tuotteet meillä löytyy täältä, meidän tuotekategoria ja tuolta vaihtotuotteet. Ja ne aukeaa tuosta sitten. Eikä tällä hetkellä on 5 käytettyä tuotetta tuossa hyllyssä. Siinä on hinta, OPH-hinta. Otan esimerkki vaikka tuosta toi Phoenix Gold aktiivisupi. Tämä on meidän itse asentama. Se lukee täällä tiedoissa. Tuossa noin. Ja me annetaan kaikille käytetyille tuotteille 2 viikon toimivuustakuu. Eli jos siinä aikana ilmenee jotain, niin sitten palautella helposti. Jossain tuotteessa saattaa olla myös tehdastakuuta jäljellä. Esimerkiksi tässä supissa tai meidän itse asentama asiakas halusi sitten päivittää vähän tehokkaampaa passoa. Ja tällä on vielä 2 kuukautta valmistajan takuuta jäljellä. Lyödään tänne aina valmiit speksilistatkin sitten jokaiseen tuotteeseen. Ja täältä löytyy aina hyvät kuvat tuotteesta. Jos siinä on jotain naarmua, niin pyritään niistä sitten näyttää kuva. Ja mennään sitten kurkkaan vielä asentamon puoli, kun sekin on vähän päivittänyt viime videolta. Eli meillä on myymälä ja asentamo ihan erikseen tässä, mutta ei ole pitkä matka kävellä. Tästä näin. 15 metriä kävellä asentamo. Ihan kiva sillain, että on asennustila ihan erikseen ja myymälätila ihan erikseen, ettei millään tavalla samassa. Täällä voidaan välillä pitää pientä kaaosta päällä, mutta pyritään pitää tilat siistinä. Mutta tällä hetkellä esimerkiksi tuossa meillä on tommonen Lexus työn alla. Siihen tehtiin B-tason ääni-eristys. Ja tässä on 1 autopaikka vapaana. Ja tuo perällä on nyt se mun oma auto, mitä nyt ääni eristellään. Eli mahtuu tämmönen 3 autoa tähän meidän asennustilaan nyt, kun on saatu viimeisimmät järjestelyt tehtyä. Ja sillain tää tulee oleekin, että meillä voi olla oma projekti tuo pitkällä, esimerkiksi se golfi, mikä tulee hetken päästä. Ja meillä mahtuu 2 asiakasautoa tähän. Tällä hetkellä ei kuitenkaan ihan 2 autoa kerralla pystytä tekemään syystä, että ei tarpeeksi ihmisiä tekemässä niitä, mutta eiköhän pikkuhiljaa. Tuosta näette esimerkiksi taas vähän näitä eristyshommia, niin siinä on upissa nyt se lattia purettuna kokonaan. Ja on tuommoista ihan pelkkää peltiä. Ja sitten täällä meillä tää Lexus on se on jo eristetty lattia ja kontti. Ja sitä on lähdetty nyt kasaamaan. Et tänään tää aloitettiin. Tästä on nyt tehty toisen puolen ovet ja lattia ja kontti. Ja kasaus on tässä vaiheessa sitten. Elikkä jos joku miettii, että miten nämä nyt istuu aina takaisin paikalleen, niin kyllä nyt ihan istuu sinne ihan normaalisti, että sen mukaan sitä tavaraa sinne laitetaan. Mutta semmonen asentamo. Ei tässä kai sen kummosempia tän esittelemisessä oikein oo. Meillä löytyy työkalut tuolta ja sieltä meiltä löytyy myös kaapelit erikseen asennuspuolella. Ja yritetään tässä nyt keksiä vähän kaikennäköisiä ratkaisuja, että ei onnistu hukkaamaan työkaluja. Esimerkiksi meillä on nyt hukkunut 1 pikku mopo jonnekin ja joku voi vaikka ehdottaa, miten me ei hukata semmoista ton kokoista pulttipyssyä päivän aikana. Se on kuitenkin aika kallis investointi. Mutta ei kai siinä. Siinä mun mielestä oli kaikki, mitä pitäisi esitellä. Ja pyritään pitää tää viikoittainen videojulkaisuaikataulu päällä. Seuraava video ehkä. On ihan turha sanoa, mutta iso ehkä tulisi olemaan se Artoinen huppariasennusvideo. Ja jotta me saadaan viikoittainen julkaisuaikataulu pidettyä, niin tulkaa ehdottelemaan tuoteesittelyjä. Mistä te haluatte nähdä ensimmäisenä tuoteesittelyvideo? Ehkä jotain sevouksia vai mitä se voisi olla? Pyritään esittelemään ne sillain perinpohjin. Käydään jotain speksiä läpi ja mikä muiden tuotesuoja on verrattuna johonkin muuhun. Ja tän tämmöstä. Mutta ei siinä. Kai oli tää video tällä kertaa tässä. Sitä ihmeessä tykkäis videolle, jos oli sun mielestä hyvä video. Pistä se kanava tilaukseen, niin saat kaikenmoisia ohjevideoita sitten tulevaisuudessa nähtäväksi ja huomaat. Mutta ei siinä. Kiitos kun katsoit video ja nähdään seuraavassa videossa.